Erittäin loistavaa päivää kaikille. Eli että heinäkuun alkupuolta ja tällä kertaa kalahommi tämmöiselle syrjäiselle metsäjärvelle. Ja tänään meillä tavoitteena olisi saada isompaa ahventa ja sivuosumina varmaan tulee semmoista paremman kokoista haukea. Ja kalastustyylinä tänään toimii heittokalastus venneistä ja mahdollisesti vetouistelu. Ja kaveri tuossa alkaa ensimmäisenä pyytämään täkykaloja, niin voidaan sitten mahdollisesti kokeilla tuota täkyongintaakin sitten isommalle ahvenelle ja hauelle, niin särki toimii tänne pääasiassa täkykalana. Mutta eipähän siinä, niin laitetaan kamppeet kuntoon ja aletaan kalasta. Aletapa heittelemään ja päivän ensimmäisenä viehenä toimii tämmönen lottolippa, missä on tämmöistä oranssia ja mustaa, niin tämä on tämmöisiin tummavettisiin järviin ja vesistöihin ollut ainakin ennen ihan hyvää peliä, niin kokeilenpa miten tällä lähtöä. Päivä käynti. No niin, nyt ensimmäinen kalakii. Ei ole kylläkään mikään kauhean iso, mutta ahventama ainakin. Olisiko 100 grammaa? Ei ihan. Ei lähde mitään, ei mennyt tuota munat vattaan tänne. Semmosia 150, kun alkaisit tulla, niin niitä otetaan matkalla. Ei vielä tämmössä. Jätket tähän heittelyyn. Jos ikinä meinais täällä kalastaa, niin melkein dropshotti olisi parempi kuin tuo normaali pohjajikkaus, kun mutaa pohja ja kaiken näköistä ryönnää, niin ei tarvitsisi joka heitolla likkaa tuohon koukkuun. Kokeillaan ainakin tätä lottolippaa ja heitto on ahven kiinni, mutta ei ole iso tämä. Sama koko niin kuin äsken. Niin vaappuista mahdollisesti jossain vaiheessa voitais vejeillä. Katsotaan nyt vähän mihin tuo kala alkaa syödä. Joo, järvi tosiaan meillä on semmonen, että tänne ei ihan helppo tullakaan ja varsinkin jos venneellä aikaa tulla. Ja kalastuspaine sitä kautta, niin ei mikään hirmuinen kyllä oo. Että tämmönen oikein rehevä ja matala järvi, niin ahvenilla hyvä kasva isouksi. Kokeillaanpa erilaista lottolippaa, ei tämä väri oikein näy ahventa miellyttävä. No niin, eli kokeilenpa lottolippa edelleen, mutta vaihdetaanpa väriä, niin kokeilen nyt tämmöstä vähän räikeämpää, vaikka tuommoista. Jos ei tämä kelepa, niin vaihdetaan sitten johonkin naturaal väriin sitten. Päästä kokeilemaan yhtä pienempää lippaa. Katsotaan. Tässä pääsin vahinko käymään. Tuolta vähän matkaa kelasin ja uittelin tuossa venneen vieressä ihan tälle hiljoksiin. Niin tähän räikkäiseen lottolippaan tarttu ihan hyvä kokoinen ahve. Katsotaanpa miltä se ahve näyttää. Ja tuo on semmonen sanotaanko 3-4 sarman väli oleva ahve. Tästä se lähtee. Ruvetaanpa onkimaan lisää. Katsotaanpa tuossa täkykalan vei isoon. Nyt on heti kiinni. No niin. Onko hauki vaan aho? Äkkiseltä luulisi, että hauki. Mutta katsotaan. Jos on ahve, niin on kyllä kiloinen vähintään. Ei tuo voi olla ahve.
analogihan on se. Pirttää kaveri, täytyy sanoa. Ei ollut mikään mahdottoman iso, että semmonen... reilu kiloon. Ainakin äkkiseltä. Katsotaanpa kohta. Semmonen. Sepä on kyyvissä. Otetaan puistin pois ja mietitään vaikka mitä tälle hauvelle tehdä. Otetaanko matkaa vai päästetäänkö takaisin? Semmonen hauki, semmonen reilu kilonen, kilo puolentoista, niin oli niin pahasti kiinni, niin pakko ottaa tällä kertaa matkaa. Jatketaan tähän kalastusta, jos saataisiin tällä kertaa vähän isompiakin haukki. No niin, nyt siellä on ahven tässä kiinni. Toh, semmonen 150. Ja lottolippuhan tämä. Se tavoitteli tuossa vähän kauempaa, vaan ei tarttunut. Sitten tuossa vähän muuten rytmiä uintti, niin se sitten nappasi. Otetaan summa. Tultiin vähän eri kohtaan. Tässä on tuommoinen purolasko tähän ja tämmöinen rehevähkö. Pieni lahuukka ja tässä on tosiaan matalaa vähän kauemmaksi kuin tuommoisia pintakiviä on. Heti on muuten kalaa kiinni. Ei ole tämä iso. Niin kokeillaanpa tästä. Tuossa on talavella ollut ihan hyvin kohta. Hei, tuohon hauki tarttu tuohon minun ahven. Irtosi onneksi. Saa minä tämä ahven. Ei ollut iso hauki, olisiko ollut puolen kilo. Niin, hyvältä näyttää ainakin, että kaloja on kohdalla. Nyt on taas ahve. Ei tämäkään iso. Hyvältä vaikuttaa. Kaksi heittoa ja kaksi ahvea. On tämä kuitenkin semmonen satanen. Otetaanko me matkaan, minkä koko on se? Laitetaan takaisin aine tämän vielä. Minäkään tarvii. Ihan komia. Komia staarammanen. Nyt on taas joku. Jaa. Äkkiseltä vaikuttaa hauen. Tässä näkyy olevan onneksi pahasti kiinni. Tuo lähtee varmasti aika nätiisti, kun otetaan pihtällä tuosta suupielestä kiinni. No niin, elikkä tuommoinen alta kiloinen hauki. Kastellaan vähän käsiä ja siitä kiinni. Ja noin se nätiisti irti. Laitetaan takaisin kasvun. Joo, eipä napsu nyt. Ja nyt on tämmönen lottolippa, niin kokeilenpa vähän erilaista. Ei mennä vieläkään natural väriin, niin kokeilenpa tämmöstä punaista seuraavaksi, eli tämmönen. Pikkuhiljaa saavutan tänne järven toiseen päähän ja kokeilen täältä seuraavaksi. Niin tämä on ainakin talavella ollut ihan hyvä. Hyvä paikka, niin kokeilenpa tästä sitten ihan heittelemällä. Kato. Sieltä semmonen parisatainen kaveri sai jikin. Itelle kohta koppaa sitä
ihan pohja. Katohan. 150 olisiko. Taas tuosta veneen vierestä. Tämä minä otan kuitenkin matkalla. Mä oon semmonen minimi. Tehdy 100 enemmän lenkki. Jos tulla isompi, niin päästetään tuosta takaa. Niin sitä olin sanomassa, että itse lähden vaihtaa kohta jigiin. Jos oikein tehokkaaksi näyttäytyy tuo. Nyt on vähän parempi tämä. Oo. Katsotaan. Se on semmonen... Mitähän tämä olisi? Kaksi puokkia aika lähellä. Se alkaa kalapaikat pikkuhiljaa löytyä. No niin, tosiaan vaihdetaanpa nyt jiki paikalleen, kun ei lottolippa kelepa. Niin kokeilepa aluksi tuommoista ahvenen väristä jikiä. Tässä on muistaakseni tämä niin kutosen. 6 rammasella päällä, niin kokeilepa sille. Tässä on varmaan joku parisen metriä vettä, niin on kyllä ihan jees. Ei muuta kuin heittoa. Täkyy onkin näkyy kans toimiva. Ihan hyvä. Kyllä siinä ahveni on, ei vaikka tähän syönne. Joo, ei tuohon jikkiin napsinut, niin kokeilepa seuraavaksi tuommoista moottoriöljyn väristä. Tuossa ei ole 3-rammanen tuo pää, niin katsotaan löytyykö sitä pohjaa tällä, mutta kopaasta. No hei, katsoppa kun pysyikimmällä, niin tarttuu niitä kaloja tästä veneen vierestä. Nui, heti kun lasku, niin käpi tökkäämässä. Ei varmaan isoja ollut, mutta No, heti kun sanoo, niin kävi 2-3 kertaa kyllä ainakin. Nuuhui! Elähän mitään. Jos se näin helppoa on, niin ruvetaan puulle piliikkiin. Semmonen 158 ramman. Jopa vähän enemmän, vois sanoa. Tai heitetään joskus alakanttiin, niin ei oikein valehdella. Käytiin syömässä evät tuossa rannassa ja tehtiin tuleet ja paistettiin makkarat. Niin sehän keli sillä aikana muuttui niin ihan erilaisesti. Paistetaan puoli pelivisestä taivalta aurinkoja. Hei, hyvin on kalaa kiinni. Jatkettiin tällä samalla jikillä, missä äsken tuli näitä kaloja. Niin
Heti ahva. 100 grammaa suurin piirtein, ei iso, mutta ensi heitolla, niin ei huono. Taas ei sano filmille, vaan tuossa reona yli pilikin tuota vikillä, niin kokeilet, onko tuossa kallaa, niin sieltähän nasahti komia 300. Otin tähän sumppu. Eli tällä tyylillä tosiaan äskettäin. Ihan vaan tästä lajan vieressä. Kato uudestaan. Samalla, ei ihan. Tota, väärällä sotarammalla. Laitetaan sieltä takaisin kasvamaan. Tosiaan tuolle ihan pilikimällä on tästä reuna yli vaan. Niin siinä tuntuu ahventa olevan. Taas. No. Täällähän myös morrivehke tuolla mukana. Tää ihan tasapainot. Näitä kyllä riittää. Vähän niinku hiljeni tulee kohta. Hei, nyt on parempi ahve. On parempi tämä. Kato mikä ahva, ei vitsi. Tämä on jo tossa tota niin... Tää minä osasin se heittää. 300. Aika lähellä. Komia. Tuo on sama jikki. Kolmirammoisella päällä. Ei kun sumppuun vaan. Siirryttiin noin 40-50 metriä eteenpäin. Tuonne mistä aloitettiin aamulla niin, tai päivällä niin tuolta. Katsotaan onko täällä kalla. Suurin piirtein sinne päin mistä tuo isompi ahve äsken tarttu. Tässä on vähän vähemmän tuota kortteikkaa ja lummetta. Niin. Katsotaan. Nyt on kiinni, taas vähän parempi, ehkä. Tärryyttää kyllä, varmaan joku 150 grammaa voisin veikata. Ei se sen isompi ole. Ehkä, katsotaan. Ooo! Kato. Tämmösen jänniä... Mitä tämä, onko tuo muttaa vai? Jotta tuossa kalassa kiinni. Semmonen 250. Sinne vaan lumppekka kohti kun nakkuu, niin sieltä se tärppö. Nyt on taas vähän paremmin kuin mitä. Tämä on just siinä hilikyllä tekehtävä kohtaa. Aika lailla semmonen 150 grammaa. Tuommonen. Mene tähän matkaan. Nyt on iso kala. Nyt on kyllä täytyy olla haukka. Oli semmonen tärppi, että huhhuh. Ei tuommoista tärppiä muuten ihan hetken ollut. Siinä. Se on siinä ankkurin narusissa. Olisiko? Kummalla puolella se on? Näetkö? Ei oo tuona siima, onko se siinä ankkurin naru kummalla puolella?
Saatko sitä keppiä jotenkin siirrettyä? Pitäisikö kalaa ottaa tuohon haavin ja ikattu se siima? Se on pyörinyt melko lailla sen narun ympäri. Kohta mennään siihen. Meleikö sitä säättää? Me saattimme haukia ne kuiville. Oli oikeesti hyvää. Nyt oli niinku... Vähintiin kuin 300-400. Oli raskan tuntunut. Eipä tietenkin. Jaa, sepä lähti pyrrystä jikiltä. Älähän sano. Kato, hyvä ahve. Se on äkki semmonen 300 ainakin. Komiaa. Mitä arvioit painoksi? Olisiko ne liisataa? Aika lailla. Komia. Pistään sumppuun. Joo, tässä alkaa viimeiset hetket tälle illalle olla käsillä. Ja tässä ollaan päivä heitelty aika ahkerasti ja vähän vetouisteltukin välissä aina siirtymissä. Ja tultiin tähän viimeiseen kohtaan. Ja tässä oli tämmönen lumpeikko ja tästä on ihan hyvin noita 100-grammaisia ahvenia tullut, mutta ei ole se isompaa löytynyt. Yksi haukihit tuli ja jos mietit tämän päivän kokonaissalta, niin useampi 10 ahve on tullut. Ja olisiko kymmenkunta haukkea siihen ja isommat ahvenet mitä on ollut kiinni, niin ne saatu ylöskin, niin yksi oli semmonen reilu puolinkiloinen ja muutama tosi hyvä on karannut, mikä on vähän harvittanut, mutta eipä sille voi mitään. Keli on ollut viimeisen päälle ja oikein niin mukava tämmönen kalastusilma, niin katsotaanpa vähän noita kaloja, mitä ollaan matkaa ottamassa, niin ne on tuossa päivä sumpussa ollut, niin siinä vielä yksi kala yritti, vaan ei pysynyt. Mutta katsotaan vähän noita kaloja, miltä ne näyttää ja täällä on kuitenkin toistakymmentä kalaa pitkästi, mitä ollaan tänään saatu, niin siinä on ihan hyvä kasa ja laitoinpa se iso tosiaan tuolta esille. Tässä on aika montakin tämmöistä isompaa kölliä. Olisiko se tämä se iso? Katsotaanpa. Tuo se mahtaa olla. Ja tämmönen. Tämä on semmonen reipas puolikiloinen aika lailla voi sanoa. Oikein komia ahve. Tässä oli useampi tuommoinen 300-400 rammanen ja sitten muuten tuommoisia 150-200 rammassa. Semmonen kalareissu. Jatketaan vähän aikaa vielä heittelyä ja katsotaan vieläkö tälle iltaan tullut lisää kalaa.
Ollaan tässä jonkun aikaa nyt jo heitelty ja ahvenen syönti alkaa pikkuhiljaa hiippua. Ei tullut tänne sitä kiloa ahventa eikä kympin haukkea, vaikka oikein niin hyvin kallaa muuten tulikin. Tästä lähdetään kulkeutumaan seuraavaksi tuonne autolle päin ja sitä kautta päätetään tätä reissua. Kiitos kun katsoit tämän videon ja palataan ensi jaksossa asiaan. Ei muuta kuin morjenttes.